Gemssi. Gemssi on vuohieläin. Se asuu vuorilla. Gemssi pystyy kiipeilemään jyrkilläkin kalliorinteillä, koska sillä on sorkissa lipsumattomat anturat. Kalteva torni. Kuuluisa Pisan kalteva torni on valkoista kiveä, marmoria. Se rupesi kallistumaan heti, kun se oli saatu valmiiksi, yli 600 vuotta sitten. Kolosseum. Tämä kuuluisa rakennus on vanha stadion, jossa muinais-Rooman asukkaat käyvät katsomassa gladiaattorien taisteluja. Lähetä postikortti. Parthenon. Parthenon rakennettiin yli 2000 vuotta sitten. Muinoin Kreikan asukkaat käyttivät sitä temppelinä. Tursas. Tursaat ovat 8 lonkeroisia mustekaloja. Lonkeroissa on paljon imukuppeja, joilla tursas tarttuu saaliseläimeen. Branin linna. Branin linna on vuorilla Romaniassa. Vampyyritarinoiden kreivi Draculan kerrotaan asuneen tässä linnassa. Barcelona. Barcelona on Espanjan ja koko Välimeren alueen suurin satamakaupunki. Sagrada Familian kirkko on Barcelonan kuuluisin nähtävyys. Flamenco. Flamenco on suosittu tanssi Espanjassa. Tanssijat pukeutuvat hienosti ja napsuttavat käsissään pieniä lyömäsoittimia, kastanjetteja. Paikat. Espanja. Espanja on iso maa Etelä-Euroopassa. Espanjassa käy paljon matkailijoita aurinkorannoilla ja kauniissa vanhoissa kaupungeissa. Madrid on Espanjan pääkaupunki. Tämä matka kestää 8 tuntia. Portugali. Portugali on pienehkö maa, jossa on vuoria, tasankoja sekä aurinkoisia hiekkarantoja. Kauan sitten Portugalista purjehti löytöretkeilijöitä tutkimaan tuntemattomia maanosia. Lissabon on Portugalin pääkaupunki. Tämä matka kestää 2 tuntia. Malta. Malta sijaitsee Välimeressä. Maahan kuuluu 2 saarta, Malta ja Gozo. Nämä kauniit saaret houkuttelevat joka vuosi tuhansia matkailijoita. Valletta on Maltan pääkaupunki. Tämä matka kestää 1 tunnin. Italia. Italian saappaamuotoinen maa ja työntyy Välimereen. Italiassa on kauniita vanhoja kaupunkeja, kuten Venetsia, jossa on katujen tilalla kanavia. Rooma on Italian pääkaupunki. Tämä matka kestää 3 tuntia.
Sveitsi. Sveitsi on pieni maa Keski-Euroopassa. Sveitsissä laidunnetaan lypsykarjaa kesäisin korkeilla vuoristoniityillä. Bern on Sveitsin pääkaupunki. Tämä matka kestää 4 tuntia. Itävalta. Itävalta on vuoristoinen maa, jossa on paljon metsiä, järviä ja jokia. Kaupungeissa on kauniita vanhoja rakennuksia ja niiden musiikkielämä on vilkasta. Wien on Itävallan pääkaupunki. Tämä matka kestää 3 tuntia. Slovenia. Slovenia on pieni vuoristovaltio, jossa on paljon kauniita kyliä. Pääkaupungissa Ljubljanassa on kuuluisa keskiaikainen linna. Ljubljana on Slovenian pääkaupunki. Tämä matka kestää 2 tuntia. Slovakia. Slovakia kuului ennen Tšekkoslovakiaan. Vuonna 1993 se erosi naapuristaan Tšekistä ja itsenäistyi Slovakian nimellä. Bratislava on Slovakian pääkaupunki. Tämä matka kestää 5 tuntia. Unkari. Unkari on laakea maa Euroopan sydämessä. Unkarissa on paljon kuumia lähteitä, joissa ihmiset usein käyvät uimassa ja rentoutumassa. Budapest on Unkarin pääkaupunki. Tämä matka kestää 20 tuntia. Kroatia. Kroatian kauniilla rannikolla on paljon pieniä saaria. Sota naapurimaiden kanssa on aiheuttanut Kroatiassa raskaita tuhoja. Zagreb on Kroatian pääkaupunki. Tämä matka kestää 5 tuntia. Bosnia ja Hertsegovina. Bosnia ja Hertsegovina on pieni vuoristovaltio. Sen kansa on kärsinyt paljon sodasta, joka alkoi kun tämä entiseen Jugoslavian kulunut maa sai itsenäisyyden. Sarajevo on Bosnia ja Hertsegovinan pääkaupunki. Tämä matka kestää 3 tuntia. Serbia ja Montenegro. Serbia ja Montenegro kuului ennen Jugoslaviana tunnettuun maahan, johon kuuluivat myös Kroatia, Bosnia ja Hertsegovina sekä Slovenia. Jugoslavian hajoaminen johti vuosia jatkuneeseen sotaan. Belgrad on Serbian ja Montenegron pääkaupunki. Tämä matka kestää 3 tuntia. Albania. Albania on Euroopan pienimpiä maita. Sen keskiosassa on vuoria, joilla ilmasto on talvella hyvin kylmä. Tasangoilla rannikon lähellä kasvaa hedelmäpuita. Tirana on Albanian pääkaupunki. Makedonia. Makedonia on vuoristoinen maa Etelä-Euroopassa. Makedonian vuorten laaksoissa viljellään ohraa, vehnää ja hirssiä. Skopje on Makedonian pääkaupunki. Tämä matka kestää 2 tuntia. Kreikka. Kreikkaan kuuluu manner-alue sekä satoja Välimeren saaria. Kreikassa käy matkailijoita sekä auringon että muinaisten raunioiden vuoksi. Ateena on Kreikan pääkaupunki. Tämä matka kestää 3 tuntia. Bulgaria. Bulgaria on vuoristoinen maa Euroopan eteläosassa. Laaksojen rinteellä kasvatetaan maankuuluja punaisia ruusuja ja viinirypäleitä. Sofia on Bulgarian pääkaupunki. Romania. Romania on Mustanmeren rannalla Itä-Euroopassa. Hedelmällisillä pelloilla viljellään vehnää, maissia ja perunaa. Bukarest on Romanian pääkaupunki. Tämä matka kestää 8 tuntia. Ukraina. Ukraina on Euroopan suurimpia maita. Ukrainassa on paljon tasankoa, jossa viljellään vehnää, ohraa ja maissia. Kiova on Ukrainan pääkaupunki. Tämä matka kestää 10 tuntia. Itä. Istanbul.
Istanbulin kaupungin halkaisee kahtia kapeahko vesialue, Bosporin salmi. Kaupungin toinen puoli on Euroopassa, toinen Aasiassa. Kivipäät. Nämä kivipäät ovat peräisin vanhoista jättipatsaista, jotka veistettiin erään vuoren huipulle Turkkiin muinaisten jumalten kunniaksi. Arokotka. Tämä harvinainen petolintu elää Aasian aroilla. Siellä on niin vähän puita, että arokotkan on rakennettava pesänsä maahan. Kasakit. Paimentolaisina elävät kasakit liikkuvat ratsuillaan Aasian keskiosan ruohoaroilla. Kasakit paimentavat vuohia ja lampaita. Everest. Everest on maailman korkein vuori. Sen huippu, jonne monet ovat halunneet kiivetä, ulottuu lähes 9000 metrin korkeuteen. Lähetä postikortti. Kiina. Kiinassa on enemmän asukkaita kuin missään muussa maassa. Kazakstan. Kazakstan on suurimmaksi osaksi puutonta tasankoa, aroa. Kasakit ovat paimentolaisia ja kuuluisia mainiosta ratsastustaidostaan. Almaata on Kazakstanin pääkaupunki. Tämä matka kestää 21 tuntia. Paikat. Moldova. Moldova on kukkulainen maa Itä-Euroopassa. Se kuului ennen Neuvostoliittoon. Monet moldovalaiset ovat maanviljelijöitä. Lämmin ilmasto suosii viinirypäleiden viljelyä. Chișinău on Moldovan pääkaupunki. Neuvostoliitto. Neuvostoliitto oli Venäjän johdolla yhdistetty liittovaltio. Se hajosi vuonna 1991. Tämä matka kestää 2 tuntia. Turkki. Turkki on 2 maanosassa. Suurin osa Turkista on Aasiassa, mutta siihen kuuluu myös pieni alue Euroopan puolella. Ankara on Turkin pääkaupunki. Tämä matka kestää 17 tuntia. Kypros. Välimeressä sijaitsevalla Kyproksen saarella on metsiä, vuoria ja pitkiä hiekkarantoja. Kyproksessa viljellään oliivia, sitruunoita ja viinirypäleitä. Nikosia on Kyproksen pääkaupunki. Tämä matka kestää 2 tuntia. Syyria. Syyriassa on laajoja kuivan ja kuuman aavikon peittämiä alueita. Syyrian pääkaupunki Damaskos on maailman vanhimpia kaupunkeja. Damaskos on Syyrian pääkaupunki. Tämä matka kestää 6 tuntia. Irak. Irak on lähinnä aavikkoa, lukuun ottamatta Eufratin ja Tigrisin joen rantoja. Irakissa on paljon vanhoja raunioita, kuten kuuluisa Babylonin kaupunki. Bagdad on Irakin pääkaupunki. Tämä matka kestää 9 tuntia. Iran.
Iran on Länsi-Aasian suurimpia maita. Iranin pohjoisosa on maan vehreintä aluetta. Etelässä on aina kuumaa ja kuivaa. Teheran on Iranin pääkaupunki. Tämä matka kestää 16 tuntia. Azerbaidžan. Azerbaidžan kuului ennen Neuvostoliittoon. Pian itsenäisyyden saatuaan Azerbaidžan rupesi sotimaan naapurimaansa Armenian kanssa. Baku on Azerbaidžanin pääkaupunki. Tämä matka kestää 2 tuntia. Armenia. Armenia on hyvin kuiva maa. Suurin osa siitä on lähes aavikkoa. Armenia tuottaa viiniä, jota tehdään vuoriston suojaisissa laaksoissa kasvatetuista rypäleistä. Jerevan on Armenian pääkaupunki. Tämä matka kestää 3 tuntia. Georgia. Georgia on suureksi osaksi vuoristoinen maa Mustanmeren itäpuolella. Vuorten rinteillä viljellään teetä, sitruunoita ja viinirypäleitä. Tbilisi on Georgian pääkaupunki. Tämä matka kestää 9 tuntia. Afganistan. Afganistan on Aasiassa. Se on kuiva maa, jossa on korkeita vuoria. Afgaanien kutomat punaiset matot ovat maailmankuuluja. Kabul on Afganistanin pääkaupunki. Tämä matka kestää 12 tuntia. Pakistan. Pakistanin pohjois- ja länsiosassa on aavikkoa ja vuoristoa. Itä taas on tasankoa. Maassa viljellään puuvillaa. Siitä kudottua kangasta viedään ulkomaille. Islamabad on Pakistanin pääkaupunki. Tämä matka kestää 9 tuntia. Intia. Intia on maailman 4. suurin maa. Intian eri osien asukkailla on omat tapansa ja he puhuvat monia erilaisia paikalliskieliä. New Delhi on Intian pääkaupunki. Etäisyys. Tämä matka kestää 12 viikkoa. Tämä matka kestää 3 tuntia. Tämä matka kestää 26 tuntia. Nepal. Pieni Nepal on Himalajan vuoristossa. Himalajan lumipeitteisillä rinteillä käy paljon ulkomaalaisia patikoimassa. Maailman korkein vuori, Everest, sijaitsee Nepalissa. Kathmandu on Nepalin pääkaupunki. Tämä matka kestää 5 tuntia. Turkmenistan. Turkmenistan on valtaosin aavikkoa. Monet asukkaat ovat vielä paimentolaisia. He noudattavat satoja vuosia vanhoja heimoperinteitä. Ashgabat on Turkmenistanin pääkaupunki. Tämä matka kestää 10 tuntia. Uzbekistan. Uzbekistan on enimmäkseen tasankoa. Satoja vuosia sitten Kiinasta tuotiin silkkiä Samarkandiin ja muihin kaupunkeihin, joista sitä myytiin Eurooppaan. Tashkent on Uzbekistanin pääkaupunki. Tämä matka kestää 10 tuntia. Tadžikistan. Tässä vuoristoisessa maassa talvet ovat yleensä kylmät. Yksi maailman pisimmistä jäätiköistä on Tadžikistanin länsiosassa. Dushanbe on Tadžikistanin pääkaupunki. Jäätikkö. Jäätikkö on valtaisa jääjoki, joka virtaa hitaasti vuoren rinnettä alas. Jäätikkö uurtaa rinteeseen syvän laakson. Tämä matka kestää 25 tuntia. Kirgisia. Kirgisia on pieni vuoristoinen maa Keski-Aasiassa. Suurin osa asukkaista on maanviljelijöitä. Kirgisit kasvattavat hedelmiä ja puuvillaa. Bishkek on Kirgisian pääkaupunki. Tämä matka kestää 8 tuntia. Avaruuteen matkustamalla pääsemme katsomaan tarkemmin kuuta, tähtiä ja aurinkokuntamme planeettia.
Avaruudesta käsin tutkijat saavat paljon tietoa siitä, miten maapallo muodostui miljoonia vuosia sitten. Erikoissatelliitit lähettävät kuvia maapallon sään muutoksista ja välittävät sanomia maanosasta toiseen. Meidän maailmamme on vain pieni pyöreä planeetta, joka on osa valtavaa tutkimatonta maailmankaikkeutta. Pohjoinen. Puukirkko. Tällaisia kauniita puisia kirkkoja oli ennen lähes kaikkialla Venäjän länsiosissa. Monet rakennettiin ilman yhtä ainoa rautanaulaa. Pyhän Basiliuksen kirkko. Tämä kirkko on Moskovassa. Siinä on 8 pientä sipulikattoista kirkkoa yhden ison ympärillä. Siperian rata. Siperian rata ulottuu Euroopan puolelta Moskovasta Vladivostokiin Siperiaan. Se on maailman pisin rautatie. Viirupöllö. Kookas viirupöllö elää Euroopan pohjoisissa metsissä. Useimpien muiden pöllöjen tavoin se saalistaa vain öisin. Viirupöllö lentää lähes äänettömästi. Paikat. Viro. Viro on laakea maa, jossa on runsaasti jokia, järviä ja soita. Viron rannikkoa reunustavat lukuisat saaret, joista suurin on Saarenmaa. Tallinna on Viron pääkaupunki. Tämä matka kestää 3 tuntia. Latvia. Latviassa on sekä peltoa että metsäisiä kukkuloita. Valko-Venäjä. Valko-Venäjä on enimmäkseen Alankoa. Etelässä on metsää ja soistuneita alueita. Keväällä joet tulvivat usein, kun talven lumet sulavat. Minsk on Valko-Venäjän pääkaupunki. Tämä matka kestää 5 tuntia. Itä. Karhu. Karhu nukkuu talven pesässään. Ennen talven tuloa sen on lihotettava itseään syömällä paljon, jotta sillä on ravintoa koko pitkäksi talveksi. Susi. Sudet elävät ja saalistavat yhdessä. Ne ovat laumaeläimiä. Susilauman jäsenet kutsuvat toisiaan ulvomalla kovalla äänellä. Mongolia. Mongolia on suuri maa. Noin 1/3 siitä on Gobin aavikkoa. Mongoliassa on vielä paljon paimentolaisia. He asuvat huopateltoissa, joista käytetään nimeä jurtta. Ulaanbaatar on Mongolian pääkaupunki. Tämä matka kestää 30 tuntia. Paikat. Pohjoinen.
Sopuli. Myyriin kuuluva tuuhaaturkkinen sopuli elää kylmällä tundralla. Talvella se kaivautuu hangen alle etsimään syötävää. Jäänmurtaja. Talvella pohjoinen jäämeri on suurimmaksi osaksi jäässä. Silloin vain jäänmurtajat pystyvät liikkumaan meressä. Metsäjänis. Metsäjänis loikkii vahvoilla takajaloillaan tundralla. Valkoinen talviturkki naamioi sen lumiseen maastoon. Pohjoinen jäämeri. Pohjoinen jäämeri on maailman valtameristä pieni. Paikat. Itä. Soopeli. Soopeli elää Aasian kylmän pohjoisosan metsissä. Se hiipii puiden oksilla ja saalistaa lintuja ja pikkunisäkkäitä. Palokärki. Metsässä kuuluu pärisevää rummutusta, kun palokärki nakuttaa puuta nokallaan. Se kovertaa lahon puun runkoon pesäkolon. Paikat. Etelä. Liito-orava. Liito-oravat eivät osaa lentää, vaan ne liitävät puusta toiseen levittämällä raajansa haralleen. Tiikeri. Tiikeri on suurin kissaeläin. Tiikerit ovat harvinaistuneet, koska niiden elinalueiden metsiä on kaadettu. Paikat. Tulivuori. Kun tulivuori purkautuu, se syöksee taivaalle sulaa kiveä ja tuhkaa. Tämä tulivuori Venäjän itäosassa on maailman vilkkaimpia. Etelä. Länsi. Aavikkohyppyrotta. Tämä erikoisen näköinen otus elää Gobin aavikolla. Se juo tuskin koskaan ja liikkuu pelkästään pitkillä takajaloillaan hyppien. Kiinan muuri. Kiinan muuri on niin pitkä, että se ulottuu Kiinan puoliväliin asti, vaikka maa on hyvin iso. Muuri rakennettiin kauan sitten suojaksi vihollisilta. Lähetä postikortti.
Lohikäärme. Lohikäärme on tärkeä hahmo kiinalaisissa taruissa. Kiinalaisten juhlissa on usein mukana lohikäärmeksi pukeutuneita tanssijoita. Iso panda. Isopandat elävät Kiinan metsissä. Ne syövät pampun versoja joskus koko päivän aamusta iltaan. Potalan palatsi. Potalan palatsi on korkealla Himalajan vuoristossa. Siinä asui aikoinaan Tiibetin hengellinen johtaja, Dalai Lama. Paikat. Bhutan. Bhutan kohoaa merenpinnan tasolta ylös Himalajan vuoriston etelärinteille. Bhutan on enimmäkseen metsää. Peltomaata on vain vähän. Thimphu on Bhutanin pääkaupunki. Tämä matka kestää 7 tuntia. Paikat. Taiwan. Taiwan on saarivaltio Kiinan rannikon edustalla. Kesällä tropiikin hirmumyrskyt, taifuunit, tuovat saarille runsaita sateita. Kuuma ja kostea ilmasto sopii riisin viljelyyn. Taifuuni. Taifuuni on hirmumyrsky päivän tasajan seudulla. Taifuunit aiheuttavat pahoja tuhoja rannikkoalueilla. Taipei on Taiwanin pääkaupunki. Tämä matka kestää 2 tuntia. Tervetuloa Kiinan lentoyhtiön koneeseen. Kumman lentomatkan valitset? Matkasi kesti 12 tuntia. Tervetuloa Australiaan. Passisi on leimattu. Tervetuloa Australian lentoyhtiön koneeseen. Kumman lentomatkan valitset? Passi. Matkasi kesti 20 tuntia. Tervetuloa Afrikkaan. Passisi on leimattu. Afrikka. Afrikka on iso ja kuuma maanosa. Siihen kuuluu 52 maata. Pohjoisessa on Sahara, maailman suurin aavikko. Etelässä on sademetsää ja ruohoaroa, joilla asuu paljon erilaisia eläimiä. Tervetuloa Afrikan lentoyhtiön koneeseen. Kumman lentomatkan valitset? Passi. Matkasi kesti 9 tuntia. Tervetuloa Yhdysvaltoihin. Passisi on leimattu.
Siipiratas-laiva. Mississippi-joella on kuljetettu matkustajia ja rahtia yli 100 vuoden ajan isoilla siipiratas-laivoilla, joissa on voiman lähteenä höyrykone. Karjatilat. Texas on yksi Yhdysvaltojen osavaltio. Se on kuuluisa isoista karjatiloista. Karjapaimenet keräävät karjan kokoon ja ajavat sen uusille laitumille. Kalkkarokäärme. Tämä myrkkykäärme asuu kuivalla ja kuumalla aavikolla. Sillä on hännän päässä kalistin. Hollywood. Maailman kuuluisimmat elokuvastudiot ovat Hollywoodissa. Siellä asuu paljon ohjaajia ja näyttelijöitä. San Francisco. San Franciscon kaupunki on samannimisen suuren lahden rannoilla. Pitkä Golden Gaten silta ylittää lahden suun rannalta toiselle. Lähetä postikortti. Jättiläispunapuu. Jättiläispunapuut ovat maailman pisimpiä puita. Niitä kasvaa rannikon lähellä Kaliforniassa. Ne elävät jopa 1000 vuosia. Valkopäämerikotka. Valkopäämerikotka on Yhdysvaltojen kansallislintu. Se liitelee kalliovuorilla ja etsii maasta saaliita. Puuma. Puuma on kissaeläin. Se elää kalliovuorilla. Aikuinen on kellanruskea, mutta poikaset ovat täplikkäitä. Suuret tasangot. Pohjois-Amerikan laakeat tasangot sopivat erinomaisesti vehnän viljelyyn. Sato korjataan suunnattomilta pelloilta, leikkuu puimureilla. Rushmore. Rushmoren vuoren kallioon Etelä-Dakotaan on veistetty 4 Yhdysvaltojen presidentin päät. Ne ovat 15-21 metriä korkeita. Chicago. Chicagon lempinimi on tuulinen kaupunki, koska Michigan järveltä puhaltaa usein kova tuuli. Sea Tower on Chicagon keskustassa. Se on Yhdysvaltojen korkein rakennus. Paikat. Paikat. Kalifornia. Kaliforniassa on enemmän asukkaita kuin missään muussa Yhdysvaltojen osavaltiossa. Vuonna 1849 Kaliforniaan tuli väkeä, kun sieltä löydettiin kultaa. Sacramento on Kalifornian osavaltion pääkaupunki. Oregon. Oregonin osavaltiossa on isoja metsiä, joista saadaan paljon puutavaraa. Crater Lake on Yhdysvaltojen syvin järvi. Se on tulivuoren kraatterissa.
Salem on Oregonin osavaltion pääkaupunki. Washington. Tässä osavaltiossa on isoja metsiä, joista saadaan paljon puutavaraa. Se sai nimensä Yhdysvaltojen ensimmäiseltä presidentiltä, George Washingtonilta. Olympia on Washingtonin osavaltion pääkaupunki. Idaho. Idahossa on kauniita jokia, vuoria ja laaksoja. Hell's Canyon, jonka läpi Snake-joki virtaa, on maailman syvimpiä kanjoneita. Boise on Idahon osavaltion pääkaupunki. Kanjoni. Kanjoni on laakso, jossa on jyrkät kallioreunat. Yleensä kanjoni syntyy, kun joki uurtaa maata. Montana. Montana ulottuu lännen kalliovuorilta itään suurille tasangoille. Osa vuorista on niin syrjäisiä, ettei niille ole kiivennyt vielä kukaan. Helena on Montanan osavaltion pääkaupunki. Nevada. Nevadan osavaltio on suureksi osaksi kivistä aavikkoa. Nevadaa sanotaan hopeavaltioksi, koska siellä on hopeakaivoksia. Kaivos. Kaivos on maahan kaivettu syvä kuilu, josta louhitaan metalleja, hiiltä tai muita hyödyllisiä aineita. Carson City on Nevadan osavaltion pääkaupunki. Utah. Utahin osavaltiossa on paljon luonnon ihmeitä. Kuuluisin on iso suolajärvi. Se on Pohjois-Amerikan suurin suolajärvi. Suolajärvi. Suolajärvi on järvi, jonka vesi on suolaista. Yleensä suolajärviä on kuivilla ja kuumilla aavikkoalueilla. Salt Lake City on Utahin osavaltion pääkaupunki. Arizona. Arizonan osavaltiossa on komeita maisemia. Kuuluisin nähtävyys on Grand Canyon, valtava kalliolaakso, jonka vesi on kovettanut aavikkoon. Phoenix on Arizonan osavaltion pääkaupunki. New Mexico. New Mexico on Yhdysvaltojen osavaltio. Siellä on sekä vuoria että aavikkoa. New Mexicossa on säilynyt muinaisten intiaanien asumuksia. Santa Fe on New Mexicon osavaltion pääkaupunki. Colorado. Kalliovuoret kulkevat Coloradon halki, joten se on paljon korkeammalla kuin muut osavaltiot Yhdysvalloissa. Vuorilla on muun muassa puumia ja karhuja. Denver on Coloradon osavaltion pääkaupunki. Wyoming. Wyoming on luonnonkaunis osavaltio. Matkailijoiden suosimassa Yellowstonein kansallispuistossa on kuumia lähteitä. Cheyenne on Wyomingin osavaltion pääkaupunki. Pohjois-Dakota. Pohjois-Dakota on suurilla tasangoilla. Pohjois-Amerikan maantieteellinen keskipiste on Rugbyn kaupungissa osavaltion pohjoisosassa. Bismarck on Pohjois-Dakotan osavaltion pääkaupunki. Etelä-Dakota. Etelä-Dakota on yksi suurten tasankojen osavaltioista. Siellä on paljon peltoja ja laidunmaita. Lännessä sijaitsevat Black Hillsin vuoret ovat intiaaneille pyhä paikka. Pierre on Etelä-Dakotan osavaltion pääkaupunki. Nebraska. Nebraskan laajoilla tasangoilla vaelsi aikoinaan suuria biisonilaumoja. Nykyään siellä viljellään vehnää ja maissia. Lincoln on Nebraskan osavaltion pääkaupunki. Kansas. Kansasissa on paljon suuria vehnäpeltoja. Osavaltion eteläosassa on Wichitan kaupungissa isoja myllyjä, joissa jyvät jauhoitaan jauhoiksi. Topeka on Kansasin osavaltion pääkaupunki. Oklahoma. Oklahoman osavaltio on suurten tasankojen eteläosassa. Oklahomassa on elykenttiä ja paljon suuria karjatiloja. Oklahoma City on Oklahoman osavaltion pääkaupunki. Texas. Texas on Alaskan jälkeen Yhdysvaltojen toiseksi suurin osavaltio. Siellä on paljon öljykenttiä ja valtavia karjatiloja. Houston on Texasin osavaltion suurin kaupunki. Austin on Texasin osavaltion pääkaupunki. Louisiana. Jatsiksi kutsuttu musiikki sai alkunsa Louisianassa. New Orleansin kadulla soi riehakas jatsi vuotuisessa laskiaisjuhlassa. Baton Rouge on Louisianan osavaltion pääkaupunki. Arkansas. Arkansasissa käy joka vuosi miljoonia matkailijoita katsomassa kuumia lähteitä sekä Pohjois-Amerikan ainoaa timanttikaivosta. Little Rock on Arkansasin osavaltion pääkaupunki. Missouri.
missä suurin maasto on pohjoisessa tasaista ja etelässä mäkistä. St. Louisin kaupungissa on kuuluisa Gateway Archin kaari, maan korkein muistomerkki. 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 Jefferson City on Missourin osavaltion pääkaupunki. Iowa. Iowa on Yhdysvaltojen suurilla tasangoilla. Siellä on erittäin suuria maatiloja. Maailman ensimmäinen traktori rakennettiin Iowassa. Des Moines on Iowan osavaltion pääkaupunki. Minnesota. Minnesota on Yläjärven rannoilla Yhdysvaltojen pohjoisosassa. Siellä on runsaasti järviä. Minnesotaan on muuttunut siirtolaiseksi paljon suomalaisia. St. Paul on Minnesotan osavaltion pääkaupunki. Wisconsin. Nimi Wisconsin tarkoittaa intiaanien kielessä heinikkoa. Wisconsinissa on isoja lypsykarjatiloja. Madison on Wisconsinin osavaltion pääkaupunki. Illinois. Illinoisin osavaltio on suureksi osaksi tasankoa, jossa viljellään soijaa ja kasvatetaan sikoja. Illinoisin tehtaissa valmistetaan muun muassa traktoreita. Springfield on Illinoisin osavaltion pääkaupunki. Mississippi. Mississippi on saanut nimensä isolta joelta, joka virtaa osavaltion länsirajalla. Intiaanien kielessä Mississippi tarkoittaa suurta jokea. Jackson on Mississippin osavaltion pääkaupunki. Tervetuloa Yhdysvaltain lentoyhtiön koneeseen. Kumman lentomatkan valitset? Matkasi kesti 17 tuntia. Tervetuloa Australiaan. Passisi on leimattu. Yeah,